Terve kaikille. Me tehdään tänään tämmönen Overnight Challenge vittu. Tässä... Minä olen kasvainen, menkää subaamaan minun kanavani pois. Sulla ei oo kanavaa vielä. No mut se tulee olemaan. En mä tiedä, ehkä. Hän on kasvain. Jos hänen kanava tulee vielä olemaan tämän videon aikana, kun tämä julkaistaan, siis ei kun jos se silloin on jo olemassa, niin käykää. Linkki tulee. Sitten on linkki descriptionissa. Hän on siis aloitteleva rap-artisti. Mä oon vähän kokeneempaa kaliberia vittu. Joo, jos me tehdään Overnight Challenge täällä meidän hylätyssä vittu kribissä. Tää on aivan vitun paikka, tämmönen pikkunen. Tää on maan alla. No osittain. Niin, no siis tää on kyllä kokonaan maan alla tää osa, missä me nyt ollaan. Paitsi se Me ruvetaan tekemään ruokaa. Me ruvetaan tekemään ruokaa nytte. Tehdään tästä tämmönen, no mä voin vaikka sytyttää kynttilät. Mä voin sytyttää ne kyllä. Okei. Me tehdään, kattokaa tätä. Tässä mun lyhdyssä on magneetit pohja, se menee irti tolle. Meillä on kattovalaisi. Ja meillä on rahaa, jos tulee hirveä hätä, niin me käydään mäkissä. Jos tulee vitunmoinen hätä, me käydään mäkissä. Meillä on vuoka tässä. Mä pistän kynttilät palamaan ja näin. Säpistelyä kynttilöitä. Joo, mä pistän nyt vähän kynttilöitä tähän näin. Hella alle. 4 kappaletta riittää. Pistä ihan lähelle. Joo. Tohon näin. Sitten nostetaan nää vielä pystyyn. Joo, nostan ne pystyyn. Noniin. Noin, sitten otetaan mun Sippo. Joka on siis feikki paska vittu Virosta. Ei voi mitään, sillä selvii. Tää teksti tähän on kirjoitettu väärin. Ei näy, mutta alas. Joo. Se on teksti, siinä on kirjoitettu väärin. Syty nyt saatana huora. Noniin. Sytytämme kynttilä. Miten vitus se biisi menee? En mä tiedä. Yes. Tässä on kaasuhella, tää saattaa räjähtää nyt. Se olisi oikeesti mahdollista. Tässä ei mun mielestä ole kyllä kaasupulloa missään. Turha sitä ruveta tarkistella. Älä nyt jaksa ruveta vittu kikkailla, mulla on tästä sytkäri. Meni se noinkin. Ja sitten grillataan nämä kynttilät semmoiseen kuntoon, että ne oikeesti kanssa lämmittää ne. On ne kuumat, joo. Älä vielä laita sitä siihen. Näetkö, pitää antaa lämmötä. Sitten tuolla pohjassa on ihan pieniä reikiä, että ilma kulkee siellä. Me voitais kans ottaa vuoka, missä ei oo reikiä. Kun ilma kato kulkee siellä. Ainakin se vaikuttaa lämpenevän. Ja vittu mä grillipihdit, saatana. Muistitko ottaa sen monikäyttötyökalu, missä on pikkupihdit? Muistin. Oottakaa, mä otan tosta vähän hyttysspreitä. Missä ne makkarat? Onko se sun repussa? Joo. Okei. Ja siis makkaraa grillaa. Älä vittu. Siinä on vittu avotuli siinä sun vieressä. Sulla on tuommoista paskaa. Otetaanko sitten? Siinä oli hytty. Otetaanko salamia cheddar vai ihan perus? Otetaan nyt alkuun ihan perus. Perusnakkia. Perusnakkimakkaraa. Missä on pikku linkkarini? Tuossa se on. Mä oon tultu ihan vitun valmistautuneena tänne. Älä koske siihen. Oi vittu, se on kuuma. Mä sanon, että älä koske siihen. No niin, sitten katso kun avaamme makkarapaketin. Makkarapaketti on auki, otetaanko yhdet nyt alkuun? Yhdet alkuun. Yhdet alkuun. Oi vittu, ihan suhahtaa. Vähän se juu suhahtaa. Se ei oo kauhean lämmin tässä kohtaa, mutta tää on aika kuuma toi. Tsekataan alta. Joo, siinä se. Pikkuhiljaa. Joo. Siinä on sitten pissaämpäri, jos ei jaksa uskalla ulos mennä. Ei. Juoksuu makkaraa aivan vitun hyvälle. On kuule, ai kun tulee nami makkaraa. Ai. Tässä esittelen teille meidän pedin. Siinä on lakkanaa päällä. Me haettiin kotoata. Ja kun update. Pistettiin reijät tohon vuokaan, ne makkarojen alle, että paistuu paremmin. Mitä oot äijä mieltä meidän makkaroista? Eikö tuoksukin ihan vitu hyvällä? Varo sitten, koska toisen kommando, kun tosi vitu helposti tulee, kun se on akryylistä tehty. Tää yksi alkaa pikkuhiljaa ehkä vähän palaamaan tosta yhdestä reunasta, mutta ei se mitään, tulee rapsakkaa makkaraa. Hyvä tästä kuule vielä tulee. Tästä tulee hyvä ilta.
Makkarat on tarjoltu. Nyt tästä makkaraa, poika. Älä vi. Onko maukasta? Onko se kokonaan? Ei oo kokonaan, mutta... No syödään mitä. Kasvain pistää toisiin makkaroita menemään. Ja mä piirsin tikkataulu. Toiset makkarat tulilla. Nyt on tuplakynttilät menossa. 8 kynttilää yhteensä. Yhteensä 8 kynttilää siis. Nyt näin kuule annetaan paistua ihan huolella, koska ne edelliset jäi vähän kylmäksi. Sun kännykkä missä? Mun kännykkä on taskussa. Näytä aika siitä. Oot. Makkarat tulilla, perkelee. Kello on, laita kännykkä päälle. 23:31, eli 11:30. Kello nytten. Aika. Se on aika paljon. Mihin aikaan me tultiin tänne? Joskus 10? Joo, 10. Joo, noin 10 maista tultiin tänne. Että 1,5 tuntia ollaan oltu täällä. Toinen pikku update. Joo. Toinen pikku update. Pistettiin toinen vuoka ylös tähän päälle, että makkarat kuule paistuu vitun nätisti. Pian syömme jälleen. Huomattiin, että täällä toimii toi ilmankierto täydellisesti. Tai siis me huomattiin, että se vetää hyvin ilmaa ulos. Joten meidän piti tehdä pikku nuotio, että tää koko paikka lämpenee mukavasti. No niin, siis tässä kävi tämmönen juttu, että toi savupippu lakkasi yhtäkkiä toimimasta. Tää on koko mesta savussa. Ei sitä oikein näy kameralla. Se on tossa pikkuhiljaa poistumassa. No tästä alueesta joo, mutta... Niinku, ei sitä oo enää niin paljon kuin äsken. Mutta me mennään siksi aikaa tuon pihalle odottamaan. Tosta ajoi poliisiauto ohi. Tuli vähän kuseet housuun, mutta ei ne sit loppujen lopuksi tullutkaan. Ei ne tullut tänne, mutta vähän on kyllä hermona tässä ihan vaan sen takia. Että niin, asioita voi tapahtua, mutta antaa tapahtua, jos tapahtuu. Miksi mulla on toinen silmä näin vitu iso? No kun se on Kiinasta. Siis menemme pihalle siksi aikaa, että täällä vähän rauhoittuu tää savu tilanne, että silmiä kirvelee vähän se. Ja niin. Kurkussakin tuntuu. Pikkasen joo. Lähdetään pihalle, ettei kuolla. No niin, siis oltiin siinä semmoset 15 minuuttia ulkona. Sitten me ollaan oltu täällä aika pitkään, vähän ollaan heitetty tikkaa ja sitten ollaan valtu tekemättä oikeastaan mitään. Ja Kello näyttää, siis samassa paikassa vielä ollaan, kuten näette. Se kellohan näyttää 1:01. Tää ykköstä ei tos kunnolla näy. Kyllä se näkyy tarpeeksi hyvin. Niin siis. Pikkuhiljaa alkaa vähän sen väsyttää, että saa vitun mukava sohva. Mä varmaan nukun Mä varmaan nukun sorkkarauta aika tiukasti käy päällä. Milloin sun solo mixtape julkaistaan? Kasvain. No. Milloin sun solo mixtape julkaistaan? Älä käydä sitä loppuun. No se on jo loppu. Milloin me julkaistaan sun solo mixtape? Okei. No pian. Kierteet toimii vieläkin. Mä oon tämmönen vitu sorkkarauta. Vitun painava. No niin, siis alamme kärsiä taudista nimeltä väsymys. Kello on. En tiedä edes paljonkaan. Ei siitä oo hirveän kauaa, kun mä kuottiin toi edellä. No nyt 10 yli 1. 10 yli 1. Kello on 10 yli 1. Et ei tosta kauan mennyt viime klipistä. Ja me käydään nukkumaan. Hyvästi. Nähdään aamulla tai herätys varmaan 8. Ehkä aikaisemmin. Tuskin. Katsotaan sitten tästä aamulla, että nähdään aamulla ihmiset. Pikkuinen update. Kello on... Mä otan takin päälle. Koska tää tuli vähän viileä. Vähän. Mulla on vielä shortsit jalassa. Kello on 2:18. 18 yli 2 näyttää kello. Ja ei tullut uni niinku millään tavalla. Nyt tää äijä polttaa tän puhelinta, vittu idiootti. Niin, että... Niin, ei tullut uni, ei ollenkaan. Me syötettiin kynttilää huvin vuoksi. Jotain ihasteltavaa. Kattokaa sitä.
siis niin. Unta ei yhtään oikeastaan, niinku ei millään vaan saanut unta. Koska ei saa kyllä ton saa himmeemmäks ton. Ja erittäin kikkaan kattoa on. Vois kyllä melkein tehdä makkarat. Ja meillä on vielä semmoista, nyt meillä on vielä parempaa makkaraa. Meikä sytyttää, mut meikä pistää grillin tulille saatana. Vähän iltapalaa. Hää? Kattokaa mitä makkaraa mä hommasin. Tää on anna se makkara. Meillä on vittu salami and cheddar makkaraa kuule. Aika nätti. Älä nyt sitä kynttilää, mulla on toi chippo myös tänään. Mulla on toi vitun chippo, niin älä nyt saatana. Ei tää ei koskaan kuuntele mua. Meikä avaa makkarapaketti, palataan pian. Nyt on makkarat valmistumassa. Jos te joskus tuutte johonkin tämmöiseen paikkaan, missä sattuu olemaan kaasuhella tai muutenkin, jos pistätte vaan, sanotaan vaikka, ootapa, tuommoiseen paskaan, missä on tiiliä ja muutama. Pistätte sinne vähän kynttilöitä. Siihen päälle tommonen alumiinivuoka, missä on reikiä pohjassa ja päälle tavallinen alumiinivuoka. Näitä oli 3 päkki. Tuossa oli se nuotio, mikä vähän epäonnistui. Näitä oli 3 päkki alle 2 €. Ja tästä tulee ihan hyvä grilli, kuten huomaatte. Siellä on vaan kynttilöitä. Hyvin toimii kuule. Näytetään tässä vähän pimeäksi. Näyttää kyllä aika maagiselta pimeässä. Me palaamme kun makkarat ovat valmiit. Makkara on tarjoltu. No niin siis, nyt on valot himmennetty, eli näytän aika pelottavalta. Joten käymme nukkumaan. Kello on, nyt en voi näyttää sitä puhelimesta, mutta se on 11:03. Joten käyn nukkumaan, tai käydään nukkumaan. Näemme aamulla. Kello on 8:30. Olemme heränneet, paistaneet makkaraa, pakanneet ja poistuneet. Tämä oli siis meidän yösija. Pistäkää like ja kommentti ja subscribeatkaa kanava. Näemme ensi videossa.